Yes. Hyvä, rauha vaan. Juu, siellä on tuu pulla. Tervetuloa. Nyt pelataan CS, minun suosikkipeliäni. Eli kuulosti jotenkin vähän. Huomassa innon tuossa äänessä. Joo, mä yritin parhaani, kiitti. Nyt on 2020. Kiinalaisenkin kalenterin mukaan on rottien vuosi. Kyllä. Sen kunniaksi me ollaan kutsuttu 6 erittäin kovaa tubettajaa pelaamaan CSGOta meidän kanssa. Epico. Ovat kaikki myös aika hyviä pelaa. Täällä on Eetu, Agepixi. Sitten on Justimuksen Joose, Kampasaaren Joonas, Justimuksen Sami, Mr. Jallu ja Matte. Erittäin paljon tervetuloa teille kaikille. Kiitos. Pelataan 1-5-5. Meillä on tiimijako tehty. Eli kaikki tavallisesti yhdessä pelaavat tai yhdessä jotain tekevät on laitettu eri puolille. Eli taisteluparit on rikottu vai? Kyllä. Eli Justimukset on eri puolella keskenään. Sitten on Matte ja Eetu. Toimiston pojat on eri puolella. Kyllä. Ja sitten vanhat pelikaverit. Joonas Haapasaari ja Mr. Jallo, eli eri puolilla. Ja sitten rotissa me ollaan jaettu niin, että veljekset, pizza ja meikä on eri puolilla. Ja sitten meidän 10 pro-gamerit. Joo, pelanneet pro-gamerit. Eli Turska ja Ruho on eri puolilla. Samalla kun sanoit pro-gamer, mä ammuin Mattea persseese. Siis omaa puolilla. Mä haluan tehdä announcementin. Kattokaa mun klaan tagi, se pitää paikkansa. No niin. No en sanois. Oh. Se rukaat. Mä oon nähnyt tän miehen livenä, en kyllä pysty alle. Hei, puuttuuks meidän tiimistä joku? Puuttuu. Meikälä kaatu. Aa, no niin. Heti kun Matte sanoo ton komia jutun. Niin. Kaikki paitsi Justimuksen kundit, niin tekee tästä myös omalle kanavalle video. Kyllä. Kannattaa käydä tsekkaan. Kannattaa kattoo nopee. Naurattaa. Ai saatana. Ripataan toi pois. Helvetti. Aloitusseremonia tähän nyt. Tässä on no toi niin, tuttu no silta. Niin nyt jokainen taistelupari vuoron perää ottaa sinne duelin. Ihan CS:lle tyypillisesti moraale, eli älkää ampuko. Okei. Okay. Okei. Okay. Mä oon eka. No niin, Matte. Ja siinä on Eetu valmiina, eli Matte astuu areenalle. Tää on vähän niinku semmonen ennustava, et miten matissa tulee käymään. Gladiattori meinikin. You can do it, Matte! You can do it! Ettäkää mölleä tuolla. Tää lentää. Ei. Tää tästä vähän mielenkiintoista. Okei, pysy telossa täällä. Hyvä. Joo, koodas. Mr. Jallu varmaan haasto Joneen tossa tällä savulla. Tää on helppo. Go. Tää on helppo. Varjot näkyy vaan. Ei. Teidän pitää voittaa kaikki loput. Siellä on Justimukset valmiina. Pörkale basi. Ne on ihan valmiina täällä. Okei, no nyt se on enää, että kuinka paljon me viedään. Tähän nyt menee ihan no niin, sitten pikkurotat. Juu. Hiirulaiset. No niin, ootko valmis? Onko se siinä hiirulainen? Oo, mä tässä. Oi, se ykkösellä ja kakkosella lyö. Ai vittu! Se viiltää mua! Yksi OP vai? Viiskattu! 4-0. No niin, me katsotaan paineita tästä, että paljon tää päättyy. Tää on viimeinen. Ei, nyt tilees. Vittu karva meni hiirepäin. Ruho, sä olisit voinut viedä sen, mut niinku puukolla. Mieti, ei pää kestänyt. Ei todellakaan. Ei, kuka ampu päähän ja ketään. Taktinen nero, saatana. Please, paina sitä nappia. Joo, jos hyräilette jotain, niin Epidemic Soundin biisejä voi hyräillä, niin joo, voidaan käyttää. Eli Possen tunnari. Joo, Possen tunnaria voi ja sitten noita salkkari. Tempparien tunnari on kanssa. Se on ihan mahtavaa, kun tempparien tunnari lähtee jossain urheiluruudussa soimaan. Minkälaista urheilua tässä ruudussa harrastetaan? Vittu botti tää. Se on ollut muuten ihan hyvä, että Joneen vastapuolella on botti parina niinku. No. Sano Jone sit, kun rupee menee yli. Wow. Aika. Ja siitä se alkaa. Millä tässä ostettiin aseita? B. That's gonna be a problem. No niin. Se on aina lohduttavaa kuulla tuo kysymys. Mut joo, tosiaan meillähän kävi siinä striimissä semmonen semi-ikoninen tapahtuma, kun Ruho ampui nouskopela 1-1 vihoa, mutta sitten ei ole saanut purkaa.
Ei löytänyt E-näppäintä. Niin se... Oh, mä muistan tän tilanteen. Ei nyt se alkaa. Sit mennään. Peli alkaa. Puukko pihalle. Eli moralla ratkaistaan puolet. Pihalle vaan kaikki. Tän tota rundin jälkeen varmaan vaihdetaan sit omiin diskoille. Kyllä. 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 Tota... Kuunnellaan nopea takkuun ja sit lähetään. Turska, tuu tähän, nyt otetaan revanssi. Kato, joku kukka omia. Hei, mitä? Onko tää... Tää on joku sovittu juttu. Ihmispizza, hei. Tää on maksettu matsi. Kohtaan no, niin, sinne niin, tässä oven suussa. Olihan maksanut Mateelle tosta backstabista. Se onkin Jone. Ei. Jone. Nää, ihan kumpi puoli, kumpi puoli. Sete, sete. Noniin, pitäkäähän kivaa. Mulla on meille sit ihan imbataku heti, kun vaan päästään omaan Discordiin. No niin. Jonkun on hikitaku. No niin. Nyt ollut. Noniin. Eli juostaan ihan täysin aalle. Noni. Totta kai. Päästään no kuulkaa ennen. Mikä on aa? Juu, ne tulee salee kovaa tonne sisälle, niin be careful. Mä oon mainissut kanssa. Mitä mä teen? Tuu vaikka perässä. Seuraa jotain. Mä menen sinne ylös. Me ne ekat tikkaat ylös. Mine jäi. Ah, heaven, heaven. Hallil. Pläni. Ei sanonut pläni jokin. Hyvä. Ei, joku ampuu tuota läpi. Eihän noi voi tehdä. Ai pommi. Sammi tässä sisällä enää. No. Ryskä! Nähtiä! Yes. Matti, meetkö pommin kanssa ventistä pläntti, jos mä avaan oven ja valotan mainin? Joo. Otetaan vaan plänttirahat täältä rundilta. Ovesta jotain. Pääsin. Menikö ne alas? Ei pitäisi olla päästä. Ei men. Plänni alas, joo. Eli tänne tuskutu perään. Yksi kusare. Onks se alhaalla? Alhaalla joo. Joo. Tää tulee toinen tyyppi tästä ovesta. Joo, jää pitää sitä. Venttiin kaks. Au. Aakemisat. Jees, sit on kova. Hyvä plan. No mut saatiin pläntti kiinni ja saatiin rahat siitä. Se oli hyvä. Kyllä. Hitto tässä ei tajunnut, että kun matsi alkaa, niin sit koolit ja kaikki, niin yritä Turska pysyä mukana. Kaikki impakti mitä teet on vittu plus. Hyvä. No niin sit ostellaan. Mä otan avikan, otan 5 fragia. Ja... Alright, yes. Tää kuulostaa ihan suunnitelmat. Voit jäädä siihen kattele niinku tästä tonne eteenpäin. Ei, mitkä voi sieltä tuleekin yksi. Joo. Ei tarvii tämän haastaa ihan hulluna. Mä menen tonne Heveniin tai johonkin. Joo. Ne poltti rampi. Ruokataan vaan sitä koppia sinne nurkan takana. Koppi? Onko maissa tämä koppi? Kyllä. Joo. Tämä onko? Oi! Ryskähän se siellä. Piha, kaksi. Joo. Tunjeisa. Mä menen alas vastaan sinulle. Nähtiä ryskä. Onko se toinenkin siellä vielä? Pommi pakitti piha. Vissiin. Pommi. Oi. Kyllä. Oi. Jumala. Se on että ei oo se vielä elos. Tää on sun pizza. Kyllä pizza hoitaa. Ai ne on jäljellä. Helppo. Ei vittu. Unlucky. Ai. Hyvä. Nyt on kova. Oikealla. Bully. Ai rampikas. Puolikas. Ruho, mä en vaan rampille. Mä en ymmärrä yhtään, mistä se puhuu. Tätä pään korkeudelle. Sä tähtäät niinku maahan tossa noin, niin... En mä ois tähdännyt vielä. Nyt ne pelaa joku passiivisen. Tai sitten mennään putkista peeristä. Ne vaan turska siihen. Totta. Kattoo sitä niitten ovea. Ne savuttaa pihaa ainakin kunnolla. Kusari. Okei. Okay. Pihalla yksi. Puski pikkuun. Eikö siis kusari? Justi. Hyvä. Hyvä, ota easyä vaan turska. Rampil vaalo. Se on Matti pihalla. Joo, ja se on avikalla. Se on jallu muuten rampilla, se on tullut oikealta. Kusari. Vituun kovaa! Katto! Ai. Nyt tuli hyvät fiilikset tästä pelistä. No, peilä jo. Heveni. Tulee al. Okei. Ei tukka peläni peil. Vittu niin joo. Jone putkesta ja turska tulee täältä. Ei tarvii juosta. Rampilta yksi. Ventis. Jes, mulla on toi... No pidäs se pikku ovi, mulla on ramppi. Hyvä. Iso. Nice. Hieno, hyvä. Just näin. Tää on helppo peli. Hyvin pelas, pojat. Saadaanko tosta vähän pituutta tälle videolle tätä kautta ja mainostuloja? Kyllä, metsä heittää jo ne osa. Kyllä. Tuli jo. Oho, voi jumma. Kusarista tuli alle. Otettiin rehtiin kyllä täällä. Yksi on narsku. Okei, okay, metsi teki aika vitun kovan pelin. Mitä? Vitun ryskä. Okei. No niin. Kova. What? Mä jätän sama uusiksi. Okei. Pihalle jotain valoa. Taas tuli jaalle läpi. Nice. Okei, vittu tuli läpi tuossa.
Yksi vielä narin. Narin. Hyvä. Narina jäi. Okei. Mä olin yksi. Ja ei mitään. Ihan hyvä. Heppo. Heleppo. Miksi tää on näin heleppo? Sami otti 4K. Ei se resoluutio, mutta kuitenkin. Ihan. On mulla 4K-näyttö ja ukot näyttää semmoiselta murhaisen kokoisilta. Silti. Turska osta avikka eli B4-vitonen. Ja heitä meikälle. Kuka? Hyvä Jallu. Ai! Aalo. Tossa aiti. Ei oo to. Nice. Pöydät ovat kääntyneet. Two turntables and the microphone. That's all we need to rock on the show. Bang, bang, bang. Ja sinne meni mainokset. Content ID claimi. Oliko tän epidemiksi? Nyt tähän semmonen villi ekoryysi. Joo, nyt mennään aulaan. Ne tulee osa pihalle koko ajan. Ovella. Siellä on. Joo, taisi jäädä. Hyvä. Joo. Vittu ruho sai mut. Oho. Fuck. Wow. Fuck. Wow. Jesus. Bully of the Grande tuli sieltä. Mä oon puolen plänttiin Jallu. Kyllä. Iso. Oi, oi. Hyvin ne pelaa kyllä. Taku valo sieltä. Sami on präkännyt. Se on niin pelannut ihan hyviä tunteja kyllä tässä. Samilla ei oikeesti hölkäsen pelästä käsitystä tästä mapista. Sen verran no niin. Metii. No se on meidän vahvuus. Hei, nous johtoon. Tämähän on ihan hauskaa. Tää oli tähän asti niille. Nyt aletaan vittu pelaa. Easy boy. Okay. Easy boy. Sami haki pihalle. Joo, meikä beitus. Mä pistän valoa sulle, Turska. Ai vittu. Ai vittu, tekee Scoop Daddy on mainio. Jäi, hyvä. En tiiä. Aula yksi. Sieltä reijästä tuli hanskajuni. Siis toisesta reijästä. Kusarista päin. Ei kun mitään vielä, 30 sekuntia. Onko se kusari? Explain. Hutti. Se. Hyvä. Oo, ilmasta. Oho, hirveetä paskaa. Ei anneta tämän vaikuttaa. Heitä ihmeessä. No niin, missä sä oot? Pitsa on oppipojasta ja Jonesta ylpeä, kun ne on pelannut ja nyt se onnistuu ekaan kerran treenissä mestaria vastaan. No. Ovesta tulee jotain. Pikku, ove. Oi. Ajota pihalla ryskäbossilla. Vitsi. Pyh. Saattaa tiedä. Ai vittu, Rambilta tuli. Aha. Eli tuli Rambilta. Mitä se sai perkele minuutta sain? Täällä. Vittu! Mikä tää? Missä on? Exit. Se punainen. Joo. Punainen. It's good. Tää on sun vielä. Siellä on kaksi, jotka osaa käsitellä asetta ja yksi, joka... No joo, ei siitä sen enää. Tarkoitatko? Ei! Vitsi. Kato, nyt lähti trash talkiin. Katsotaan, mitä se vastaa. Ei. Vittu mut servahti. Siellä on ryskä varmaan pihalla päässä sen bossin kanssa, kun se... Nörtti on nyt niin innostunut siitä. Jep. Oppis jotain. Ne on kaikki neljä tää tos vitun pikkuhuoneessa. Oho. Me pääsee sen rano. Ai satana. Secret. Taas mennä jo alas. Täällä on liekin yksi. Men orrelle. Mennään vaan tästä. He meni. Iso. Tättiä. Mennäänkö A? Pizza on ihan tules tänään. Maini yksi. Maini. Mine. Ota easy vaan. I'm calm. Always. Vittu miten korkea syke ei saata. Nice! Hieno. Eniten mua pelotti, että onks toi Matti. Se on ihan sama. Sanotaan, että voit pelata ihan rennosti. Niillä avikka. Oli siilon päässä. Joo, radiossa pyöri ja lobby. Vittu mekä kämppi. Me vasemmalle Turska, ei sinne alas, vaan siihen oikealle seuraava. Iso Toha. Halli oikealla. Oikealla mutta oikealle. Ei ku oikealle. Käännä oikealle. Sinne. Tänne. Oi, alhaalta tuli. Vähän jännitysmusa. Yksi on putkessa, eri äijä kuin avikka. Ai! Hyvä. Hei. Nice. Yks vastas. Yes! Mä katon oikee. Jes, teillä on hyvä. Ootsä varma? Joo, näkyy oikee. Pilahti äsken. Hyvä. Iso. Sillä lailla. Vittu, pistin Turskaan nouskopella päähän äsken. Huijuuma. Vedetään pihalta päälle. Siellä on yksi tai kaksi äijää. Joo, mulla on naattikin sinne. Niin. Ovi. Mene vaan. Bossi siinä siilon takana alhaalla. Joo, siilon takana alhaalla. Palota siiloon. Yksi vielä siinä. Nice. Kaksi vastaan kakkonen, kun ruho ei oo käytännössä.
Anteeksi, rohoiskaan tätä. Se on Haapasarjan ristiotteesta. Morjesta! Kei. Oho. Lobbys jotain. Ton punaisen takana. Lobby meni. Radio meni. Radio meni. Radio meni. Hyvä. Ei, se oli siinä boksin päällä. Hito myyrä. Eiku rotta. Mä tuun sinne. Nyt vois yrittää oikeesti vähän jotain moraa frankia. No ei. Näyttiä. Hyvä. Hito on hyvä puolikas. Ollaan Teron tiimi. Ne ottaa sitten jonkun kovan ryysin johonkin. Mä kyllä lähtisin ihan gamblea silleen, että legit yksi rampille ja 4 pelaa aata. Mennäänkö kovaa tuohon sisälle? Mennään vaan. Sulla on nyt kitit, eli sulla purkaa nopeasti. Mä oon erittäin hyvä purkamaan pommia. Maini. Hyvä. Joo, mä sanoin, että se tulee A. Ei vittu. Yksi missä tulee oli pihalta ja toista ei tietoa. Mä oon pieksellä. Siitä sinne suoraan sun alla yksi. Hajaa! Ei ollut. Ei ollut tuskaan. Tulkaa. Tältä. Fuck me in the ass. Sitä on tällä exitissä on matte, eli siellä kuilussa maan alle. Joo, mä koitan savuuttaa. Yksi mun mielestä ramppi edellä. Nice throw, bitch. Joo, sut. Hyvä. Nice. Täällä se on. Eli maini se on vika piha. Easisti. Mä oon yks HP. Joo, se pelaa vaan aikaa. Sit kun purukaan, niin meet. Pikkat narinassa. Ovi. Ei tule. Ei feikkas. Ei. Let's go. Hyvin otit tän hallintos. Se on sikaa tärkeä. Nyt on tossa vitun putkeen edes. Äi. Kiissa siellä putkessa. Tuu pois sieltä! Ramppi tättää pois. On tää saatana työmaa! Ei vittu! Meillä on pislat. Bravo. Ei vittu! Eetu menee secret. Mä oon jo täällä alhaalla secretissä nyt. Ventissä ole on, varokaa. Joo, ventti tippu yks. Nice. Pääsu vaan pohjaan. Ah! Missä? Narina. Lovi äijä narinassa. Menkää yhdessä sinne vaan. Ota Ruho. Ruho tulee perästä täysillä. Ruho menee eeltä sitten ja Sami on. Ruho siitä vasemmalle. Joo, Ruho on ja. Joo. Tulee molemmat secret. Molemmat tulee secret. Sai AK, siinä on yksi ryskä. Hyvä, toinen vielä. Nice. Hyvä, hyvin pelat. No niin, Ruho. No? 3-3 Turskan kanssa nyt lähtee oikeesti. Todista silleen, että sä oot rotista kolmanneksi paras pelaa CS. Okei, tää kuulostaa siltä mitalilta, kun mä haluun mun seinälle. Palotan, niin mennään vaan. Sinne vaan. Heveni. Heveni. Oh, mä oon yks ope. Voi vitsi. Vittu hyvä. Siellä on PL jengi. Ventissä. Oi. Nätti. Hei, tossa oli boss. Ne rotaatee ihan vituusti. Otan boss. Ei mennä alas. Ne pitää sitä varmaan yes. Niinku. Mä käyn ottaa pitkät linjat. Kato selkää vähän aikaa. Ryskantso. Missä vituussa? Eihän tuo pitkä linja ollenkaan. Sniper! Meidän pitäis mennä ylös, jep. Vittu. Nois. Nice. No niin. Ei nyt mulla idea. Hehe. Mä pidän ramppia vähän aikaa. Rikoppa se niin, yritetään saavuttaa maini sitten. Mä käyn vähän flankkiin pihalla. Nois. Yes. Kyllä! Nyt on ne mitään. Ilmane. Nyt ilmane. On avikka se. Oi. Rottien paras pelaajassa. Elikää nyt viitikö. En pääse. Kusarin päällä. Matte mainitsi. Kato, chiliä. Oi. Ai, ramppirykä. Joo, ramppirykä. Siellä on Jallu ja Ruho varmaan. Mene. Nice. Ruho, kierrä sieltä secretistä. Joo, puskirampi. Yes. Kaikki rampilla. Jes, niillä on säästö. Nyt otetaan rauhassa, äijät. Ne meni B:lle. Kaikki meni B:lle. Mitä? Hyvä. Lovi. Häntä. Lähi AK:n perässä. 11-11. Jatka jatkeelle. Kuka haluu haastaa ramppia? Sitä pystyy haastamaan niinku yksi. Mie. Mulla on äsken.
Ruhomme vähän akrompaan kulmaan tähän sillalle, tuu tähän kaiteelle, tähän. Matti, mä lamputan pihaan. Tai tälle, tälle puolelle. Joo. Tosta. Siitä, mistä näet sinne seuraavaan huoneeseen pitkälle. Kyllähän mä voin tosiaan tulla tähänkin. No. Nice! Hyvä. Hei, saatte ton ruho ihan sitä varmasti. Vaikka kahdella aikaa ramppiheltu. Mä tuun haastaa sen bossilla, tehän sille. Tää varho edelleen, älä lataa sitä yhtä kurin takia. Ah, okei. Okay. Montas tähän menee oikeastaan? Ai. Aulassa edellä. Veikka, että nyt Ryskä sanoo, että mennään ramppi vaan, että ruho ei pärjää pelkää. Hei, siellä tulee skopetus. Nice! Iso! Siellä on vielä yksi, vielä yksi. Joo, ei hätää. Tuu vaan tämä suoja. Kyllä. Iso äijä, tää oli tosi kova rundi. Ruho, äijä on löytänyt omaa asea ja omaan paikan. Rampille ei muuten tuu ketään. Ruho ounaa, hei. Juu, tosta ei tarvi näyttää siis videolla mitenkään. Tuo ruho lopettaa. GG ja nui. Ovi, pääs ventti pommi, pommi ventissä. Mä menen secret täysillä. Täältä tulee taas vanha paikka. Sinä alla, Sami. Jäi. Hyvä. Turska mei kohta ikkunalla. Siinä. Eihän mä osu tällä enää. Oh, sorry. Ai. Ei jumalauta! Turska! Turkaa jo! Piilot lähti! Ei! Turska hyppi tolleen! Yes. Hyvä! Rauhava! Me purkka! Juu, siellä on tuu pulla! Älkää se feikkaile! Nyt suoraan! Ylhäällä vika! Rampilla! Alas! Häkki Turska! Ei, alas! Ramppi! Ei! Tää on sun rundi! Se vittu ei edes purkanu ykkösellä! Ai saatana! Vitun hyvä yritys. Se oli lähen. Hyvä Sami! Tehdään iski. Lähti ihan väärille raitille tuo vikaspreimu. Ei se mitään, 4K jälleen. Montakohan sulla on? Ota avikalla rampita en. Okei. Okay. Secretin päin. Ei vielä. Pommikin pihaa, punaisen takana jotain. Karage. Pompi sinne jousen perään. Turska siitä. Oi vittu. Heaven ja kar... Ah. Onko heittää tota valoa pihalle? Joo, lähti. Nyt. Nice. Yes. En nähny, mutta... Vihu oli valossa. En tiedä osuinko. Joo, se on kyllä kova ei. Ruhos tulee sinne, tähtää korkeamman. Nice. Iso. Hyvä. Bravo. No niin, sit me varmaan räjähdetään jonnekin. Meikä ei ottaa sitä ramppia. Ainoa ero, että mä otan nyt savun siihen, kun ne molottaa. Niin mä savutan sen paskaksi, kun päästään läpi. Siis mennään kaikki alas. Jep. Ei jäädä joo, sinne. Joo, ei jää siihen. Jäädään pitää niinku selkää vasta myöhemmin. Miten me ollaan näin myöhässä? Nice. Kaikki rampilla, kaikki rampilla. Tässä lähellä oli. Mitä tästä on? Plantti Bell. Vittu satana. Nyt tehdään eka feikki. Ne lähtee saletisti rotaateen. Meikä hämää ton rampin, niin menette sitten kopista 4 äijää. Pysykää piilossa. Rampi. Meikä kopista nyt. Mene. Op. Ai. Ruomeesta mainista nyt ampumaan alle. Siilo. Oikealla vihuja paljon. Ketä tapahtuu? Valota A. Kyllä. Hyvä. Vielä vasemmalla yksi. Hyvä. Ai noin vasemmalla. Vittu. Onko se A? Nice. Mikä plani? Kannattaaks kertaa Orrelle? Heveni plani. Okei, Aula lähti nyt Heveni. Hyvä. Hei, pura suoraan. Joo, tää oli meijä. Heven ryskä. Vittu. Oli paska movie meikät. Ei mitään. Miksei Sami ole pelannut ikinä noin hyvin missään muualla, kun mä oon pelannassa? Nimenomaan. Se on säästänyt tähän asti. Etenkin niissä MM:issä, missä se tiputtaa meidän ränkkiä. Valotan pihaa. Musta haisee ramppi. Jallu, pusketaanko ramppi? Yks oli narina. Kohta tulee naatti. Oi vittu naatti. Oi. Jone tappoi bulli. Sieltä selästä turska. Hyvä. Heaven. Se oli siinä. Ei ollut. Ei mitään. Okei, oli sitten. GG. Iso! Okei, erittäin hyvä.
Hyvää. Hei, hei! Mitäs täällä menee? Hello! What's up? Noniin. Sami rauhoituu oikeesti. Ilmane. Miksei Sami pelaa ikinä tolleen missään muualla? Ei koskaan. En ole ikinä. Koko ajan on suola. Ihan ok, peli vähän harmittaa. Oli tosi viihdyttävä. Tää oli ihan hauska. Jos Jonelta kysytään, niin oli huono mappi. Okei, joo. Jonehan oli meidän paras pelaaja tuossa vikalla rundilla. Tuli aika monen naatti heitettyä. Niin oli! Joo, mä en tiedä kuka pelasi Ruhon Nikillä tuolla, mutta se ei ollut ainakaan meidän Ruhon. Ruho kyllä otti pari äkästä. Pari kertaa kävi sillä, että sain tämän mun rotta counterpartin, eli ryskän. Hitto moro. Milloin uusiksi? No siis Best of 3 mun mielestä. Totta. Ehdottomasti. Joo. Kiitti ajat. Hyvä peli. Joo, kiitos. Kiitos. Kiitos.